Jos mä kuolen nuorena, kumpa silloin olisi pakkasta? Mä pidän paljon enemmän talvesta. Jos mä kuolen nuorena, kumpa olisin ehtinyt rakastua? Hautajaisissani pukeutukaa mustaan, mutta vain koska se on tyylikästä. Äiti ja isi, älkää vaipuko tuskaan. Mä nautin täysillä mun elämästä. Tyttöystävät, silmät päähän meikatkaa. Ja menkää tilaisuuden jälkeen tanssimaan. Pojat, laulakaa se laulu, joka sai mut aina